Morjesta. Tää tuli Tatu näyttää tämmöstä IP-setuppia vähän erikoisempaa. Mennään kattoo mitä siellä on. Joo, eli tässä on rakennettu tämmöiseen sedaniversuun pikkusen erikoisempi. Ei ehkä joka päivä vastaan tuu. Joo, ei. 2 kappaletta DD-audion 9921 verkkoja, eli piistisarjaa. Se oikeastaan siitä seuraavaksi paras on sitten taas Zorro. Joo, Zorro on sitten seuraava. Niin aika järeitä passuja ja IP-setis niin vähän erikoisempi ratkaisu on kyllä. Ja on muuten tuttu passo tämä. Ainakin on tutusti värjätty logo tossa. Kyllä se on sulta tullut. Joo, kyllä. Ja tämä siis on tällainen aika niinku tuttu IP-piirissä tämmönen 2 vastakkain tuossa tuommoisessa kolmion tyylisessä kotelossa. Tai no ei sitä koteloksi oikein voi sanoa, mutta... Kotelointi mikä... Niin. Ja täällä alla on sitten aukko, mistä hengittää ulos. Täällähän on aikamoinenkin aukko. Ja tämän pitäisi ilmeisesti lörähtää aika lailla, että matalaa pitäisi tulla. Joo, tähän mennessä mittarilla on kokeiltu niin 18 Hz ja 150,2. Oho, no niin, eikä se ole aika kova luku jo. Ja mikäs tää auto nyt oli? Tää on tää 2003 vuoden V211 E-sarjan Mersu. Joo, kyllä. Tätä on loppussa aika hyvä pohja tehdä, että vahvat pellit autossa ei niin helposti elää. Iso laturi kuin dieseli. Ja täällä on aukkoakin tänne leikattu jonkun verran, että hengittää tuolta paremmin tonne kabiinin puolelle. Kyllä. Joo. Pitäisikö meidän vähän soittaa seuraavaksi? No niin. Любимые кроссовки топчут с тобой вместе. Мы жуем мятную жувку под одну из моих песен. Siis kyllä tuntuu olla 150 niin kuin ihan heittämällä tämä jo, että yllättävän lujaa kyllä tulee. En olisi uskonut, että näin lujaa kumminkaan. Tää niin kuin tuulee oikein kunnolla. Tää on sanotaan ihan vahingossa rakennettu. Joo, yllättävän raju on kyllä. Ei kyllä äkkiseltään usko, että näin lujaa tulisi. Mitä taajuusta tuo oikein oli? Tässä oli tää 16 ja 20 Hz. No niin, kyllä. Aika älytöntä on kyllä. Kyllä. 15 hertsiä. Joo, melkoista on. Meillä on melko raju tuo 15kin tässä. On joo. Se oli kyllä yllättävänkin luja. Ei äkkiseltään kyllä uskoisi ollenkaan. Ja kaikista parasta tässä on tää just tämmönen perus sedani, että koskaan ei voisi tietää, että tässä on tämmöistä. No ei mitenkään. Joo, sit olisi vissiin 18 luvassa. Kyllä. Oh yeah, I'm gonna make a banger with this. Huh? What? There you go. I just made it home. It's cause on my bones. See, I've been gone. Was trying to handle it, but that shit just went wrong. Gotta stop. See, right off the block. Fuck her, beat us spot and we got clocked. Cause all of that shit don't come unless you know it. This was crap. Told her about this nigga. Help me set him up. And she was ready cause we just want some juice and she ain't get no buck. So we do that. I was at his neck. Creeping, running back with soda. I said, had to let him have it. I fucked up that pepper. Where that bitch? She ain't call me yet.
Kyllä tää jonkun verran niinku puristaa jo. Tuossa meidän silmiä pitää auki, kun on niin paljon tuulee tuolla. Joo, tällä puolella on ollut sitä ongelmaa nyt tällä kertaa. Joo, kyllä. Olisiko sitten painetestiä vähän seuraavaksi? Se voisi olla. Kokeillaan. Ikkuna auki tuolta, kokeillaan, että mitä tää tulee. 16. 16 voisi tulla, mutta katsotaan. Paljon? 15101. Mitä enemmän? Aika hyvin. Aika hyvin. 16. Ei yhtään hullummin. No joo, nyt 18 ovi auki. Niin mitä sitä tulee? Ja 10. Kyllä. Kyllä sitä 15 tulee. Ihan kovia lukuja. Melkoista lukua. Joo, ja sitten olisi niinku 10 Hz luvassa, että ikkuna auki. Se on melko matalaa. Tämä on jo niinku matalaa, voi sanoa. Että... Sammuu. Ei, kyllä se toimii. Se vaan. Melkein 140. Joo, kyllä. Ja tuntui kyllä erittäin matalalta tuo jo, että oli ihan älyttömän matala. Toi on jo kova luku. On. Joo. On kyllä härski. Täällä elää niinku kaikki.